Alivaltiosihteerin televisio-ohjelma on aivan uudenlainen musiikkiohjelma kaikenikäisille nuorille aina eläkeikään asti. Olit sitten puheen tai musiikin ystävä, tässä ohjelmassa kumpikin on laadukkaimmillaan. Siinä kuulimme puhetta. Seuraavaksi korkeatasoista ajanvietemusiikkia maailman huipulta. Tässä tuttuun tapaan elämäntapaa ja kalaruokaohjelma Lifestyle ja Kilo Hailia sukeltelee kaupungin uusien trendien syöväreissä. Tänä syksynä tänne Jämsään tuohon Päijänteen ilopilleriin on vihdoin saapunut eurooppalaisuus monine ihmiselämälle välttämättömine piirteineen. Näitä ovat liikenneympyrä, Lätsäpupin miesten tunti ja tärkeimpänä kaikista Jämsän ensimmäinen erikoiskahvila Cafe House El Sumppi. Nyt olemmekin täällä El Sumpissa tapaamassa erikoiskahvilan puuhamiestä Tölskä Nojosnientä. Tervetuloa omaan kahvihauseinne. Kiitos, kiitos. Maistuisiko toimittajille kahvi? No mikä ettei, tässä alkaakin jo kahvi alkaa jomottaa. Niin, katsokaas. Ainoa mikä meidän toimituksen kahviautomaatista tulee juomakelpoisena on vihanneskeitto sokerilla ja kermalla. Jaha, mitäs kahviplaatua toimittajille saisi olla? Meillä on nimittäin Suuri Jämsän laajin erikoiskahvivalikoima. Jahas, mitäs herkkuja teillä on, kahvilaomistaja Tölskä Nojosniemi? Nämä on jaettu paahtoasteen mukaan yhteen kategoriaan. Lähinnä sellaista perinteistä suomalaista kahvia on tämä Kaffelaiha. Siitä näkee läpi 7 pizzerian valot. No niin, ja listan seuraava erikoiskahvi on niin eksoottinen, etten osaa edes lausua sitä. No se on tietysti kaffeseissyt. Se on hiukan samantyyppinen närästysruiske kuin kaffe-eilinen. Hei, kaffe-eilinen on minulle tuttu. Join sitä kerran lomamatkalla Ruodoksen lomaparatiisin Tukkijatka-ravintolassa. En ota sitä nyt. No sitten löytyy myös asiantuntijoiden arvostama kaffehaalea ja kaffehapan, johon tulee 1,5 lorausta päiväysvanhaa maitoa niin, että maito paakkuuntuu kahvin sekaan ja lusikkaan tulee sellaisia ruskeita roikaleita. Minulle sellainen. Iso kuppi kun kerran ilmaiseksi saa. Päivän tarjouksena näkyy olevan Pullamokka-niminen erikoiskahvi. Mitä eksoottista eurooppalaistuulahdusta se henkii? No se on meidän erikoiskahvila El Sumpin lippulaiva. Siihen tulee puolet tavallista tarjouskahvia ja 2 eilistä kilopulla-viipaletta. Jos haluaa jotain vähän fiinimpää ja semmoista irtiottoa arjesta, kuppi Pullamokkaa kitusiin, niin avot!
herra veli Raittinen, teidän autossanne ja 4 peräkärryssänne on kyllä aika lailla tuota alkoholin tynkää. Niin, tämän tullimiestemme laskelman mukaan te olette nyt tuomassa Suomeen 310 litraa väkeviä alkoholijuomia, 1272 litraa valkoviiniä, 4730 litraa olutta ja 1 pienen pullon fyyrisaarelaista yrttikitkeröä. Niin, että ihan omaanko käyttöön tämä koko lasti tulee? Kyllä, juu, ilman muuta omaan käyttöön. Tietenkin mihinkäs muuhun. Näytänkö minä mieheltä, joka tarjoaa viinaksia muille? Ottamatta kantaa teidän kuvottavaan ulkonäköönne, tämä teidän alkoholimääränne on kuitenkin niin suuri, että meidän on vaikea uskoa, että se tulee pelkästään teidän omaan käyttöönne. Niin, ja teidän oman ilmoituksenne mukaan ammattinne on trokari. Ja tämä herätti epäilyksemme. Ai siihenkö te takeruitte? Voi, en minä trokaa alkoholia. Minä trokaan Suomeen sulanutta suklaata Euroopasta. Tutkikaa vaikka päällystakkini vasen povitasku, siellä on 200 grammaa sulanutta saksalaista suklaata. Me emme ole nyt kiinnostuneita suklaasta, vaan teidän alkoholituliaislastistanne. Omaan käyttöön ne tulevat. Tänä vuonna on karkausvuosi, jota minä täytän tänä vuonna 50 vuotta 3 kertaa. Ja joka kerralla aion antaa itselleni lahjaksi 100 litraa konjakkia. Ja sitten toisekseen, kuten kehostani voi päätellä, olen innokas urheilumies ja intohimoinen saunan ystävä. Käyn päivittäin 3 kertaa treeneissä, ja kun jokaisen kerran jälkeen palkitsee itseään sixpackilla olutta, niin kyllä sitä kuluu. Ja saunakaljat päälle, sixpack aamuin illoin. No kyllähän tuolla tahdilla menee liki 3700 litraa olutta vuodessa. Mutta sitten jää vielä yli 1000 litraa olutta, jolle ette vielä ole esittänyt omaa käyttöselvitystä. No kai minäkin saan viikonloppuisen vähän rentoutua. Aivan. No mitenkäs nämä viinit? Ette usko, miten kömpelö minä olen. Yli puolet viineistä menee siihen, että kaadan laseja pöytäliinalle ja syliini. Loput menee ruokajuomaksi, pitäähän minun joskus syödäkin. No siinä olette kyllä ihan oikeassa. No niin, tämä teidän lastinne alkaa olla jo selvitetty. Enää Suomen tullia kiinnostaa tämä pieni fyyrsaarelainen yrttikitkeröpullo. Ette vaan ole myymässä sitä veronkiertomielessä. Ei, omaan käyttöön se tulee. Tällä alkoholin kulutuksella minulla on joskus aamuisin vähän ohkainen olo, jota täytyy lääkitä pienellä hömpsyllä, ymmärrätte? Aivan. Merkitään papereihin, että teillä on mukananne urheilu, gastronomia ja terveystuotteita. Se on OK, eli omaan käyttöön. Ei tippa tapaa ja ämpäriin ei huku. Kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Ei tippa tapaa ja ämpäriin ei huku. Kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Elämä on tylsää, jos ei joskus juhli näin. No kuka sitä aina jaksaa olla selvinpäin? Antaas mennä samaan tahtiin viikko peräkkäin. Kaikki murheet huudataan me sisältämme näin. Ei tippata vaan ja ämpäriin ei huku. Kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Ei tippata vaan ja ämpäriin ei huku. Kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. No kaikkihan me täällä ollaan pieni hetki vaan. On aivan turhaa mammonaa näin koota päälle maan. Joku toinen kuitenkin sen ryppää aikanaan. Juodas kaikki nyt ja juokoon suku omiaan. Ei tippata vaan ja ämpäriin ei huku. Kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Ei tippata vaan ja ämpäriin ei huku. Kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Turtola, tules katsomaan mitä täällä on. No mitä täällä nyt on, Pohtola? Katsos, mitä tämä herra Urpo Ryysyjärvi on tuomassa Saksan matkaltaan Suomeen. Mitä? 2 pulloa ranskalaista punaa viiniä? Oho!
Oho. Älä muuta sano. Mitenkähän herra Ryysyjärvi aikoo selittää tämän alkoholilastin? Siinä on vain 2 pulloa, eihän se voi olla liikaa. No ei liikaa, mutta luuletteko, että Suomen tulli uskoo, että 2 pulloa punaviiniä riittää teidän omaan käyttöönne? Kyllä tämä riittää ihan hyvin. Nämä ovat sellaisia laatuviinejä, joita Suomesta ei saa. Harrastan ruoanlaittoa 2 kertaa vuodessa ja aion nautiskella näitä viinejä palan painikkeeksi. Älkää nyt yrittäkö. Emme me niin tyhmiä ole, että uskoisimme teidän selityksiänne nielemättä. Ei kukaan isänmaallinen urheiluruutua seuraava suomalainen mieshenkilö voi pärjätä noin vähällä alkoholimäärällä viikkoakaan. Ja sitten vielä punaviiniä. Oletteko te joku taitoluistelija vai joku stuertti? Missä teidän 10 litraa väkeviänne ja 100 litraa oluttanne ovat? Minä en juo väkeviä ja oluen mausta en pidä. Nämä 2 punaviinipulloa ovat ainoat tuomiseni. Kuulkaas nyt, herra Ryysyjärvi. Vuoden alusta lähtien kaikkien Suomeen EUsta palaavien matkailijoiden on pitänyt tuoda omaan käyttöön vähintään 10 litraa väkeviä, 100 litraa oluita ja viinit ja liköörit sekä muut naisten juomat päälle. Minä en tarvitse niin paljon alkoholijuomia. Meidän tehtävämme ei ole arvioida, onko tämä EU-määräys hyvä vai huono ja että mikä on paljon tai vähän. Me vain teemme työmme. Niinpä. Joudumme käännyttämään teidät takaisin Saksaan, josta pääsette takaisin Suomeen vasta, kun teillä on täysi lasti viinaksia mukananne. Voi pahus. Täytyy varmaan järjestää 50-vuotisjuhlat jo tänä vuonna, vaikka täytänkin vasta 32 vuotta.